Tiedätkö muuten, mikä yhdistää pesäpalloa, Alvar Aaltoa, tukinuittoa, Eero Nelimarkkaa, kivitippua ja erämatkailua? No se on tämä järviseutu. Mä oon Ulla Laukkala. Mä oon täältä Alajärveltä kotoisin, projektipäällikkönä kestävän matkailuun liittyvässä hankkeessa ja Geoparkin tiimissä mukana. Ja toimin myös auktorisoituna matkailuoppana tuolla Seinäjoella ja täällä Alajärvelläkin voin esitellä sitten tuota Aaltokeskusta ja monta muuta tarinaakin täällä on kerrottavana. Ootko muuten ajatellut, että järviseudullakin on monia tarinoita kerrottavana? Ja niitä kertoo paikalliset matkailuoppaat. Siihen tarvitaan lisää porukkaa. Jos sua kiinnostaa toimia järviseudulla matkailuoppaana, ota yhteyttä. Kerron mielelläni lisää. Ai että, olipas täällä raikas keli. No, täällä heti ollaan järven rannalla ja niin hapekas tämä ilma. Geokätköjä muuten löytyy aika monia täältä järviseudulta. Tervetuloa niitäkin etsimään. Näitä tarinoita yhdistää järviseutu.